20. liigapeli kuitenkin laittaa hommaa liikkeelle syöttöpaikalta. Rajalan vastaanotto ja sitten ykköspaikalta Jimenez. Aikamoinen paukku, mutta edelleen Sanvolle jatkaa vahvoja puolustuksia ja ei ole kaukana, etteikö tämä pallo sitten lopulta löydä vielä kentän oranssille puolelle. Tarkasti katsotaan täältä Jimenez ja sieltä 4,5 metrin syöttö Hernandezille, hyvä vastaanotto. Ja jälleen haetaan sitten tätä Kolumbian miestä ykköspaikalta ja sillä on Jimenezin urut saatu heti käynnissä auki ja tähän puolustukseen ei kenelläkään ole kahta sanaa Jimeneziltä. Hyvä aloitus tähän peliin. Tervaportti käy siinä vielä Sorvojan kanssa ja seuraavaa kuviota läpi, kun sieltä tulee torjunnan vastaanotto 3 metriin. Takapassi Ollilta, siellä paikalla on Jimenez ja tämä pallo ottaa nyt Pori renkaaseen ja näin Rolle. Eli Ronald Jimenez, joka otetaan syöttövaihtoon seuraavaksi, kuten Stenius tuossa aikalisällä sanoi. Ja syöttämään suoraan Rajalan sormiin, sivupekka oli iso laitaan Jimenez. Ja Jimenez ei jätä kyllä mitään epäselväksi. Hän päättää ottelun avauserän valtavista korkeuksista lähtee Jimenezin nelospaikan hyökkäys, joka tulee torjunnan yli ja avauserä Loimulle. Tässä hidastettuna vielä tuo pallo. Sieltä torjunnan yli taitaa kuulua samaan osastoon, kun Jimenez laidalta ja aika hankala torjuttava voisin sanoa on kyllä tämä Ronald Jimenez. Tästä kuvakulmasta juuri sen näemme, no yksi mies sinne vain ehtiikin, syöttö on lyhyt hyvä. Yhdellä kädellä Parkkiseniemi, yhdellä kädellä luonnollisesti hyökkää myöskin hankala. Sitten laidasta Jimenez ja nyt on Kolumbian miehen käsi lämmin, joukkue iloitsee, siellä on nyt latinoverta sen verran paljon kentällä ja sitten vielä lähestulkoon 400 italialainen Varkauden kasvatti Olli, niin juhlaa riittää. 5-2 numeroissa, mennään aika lisälle. Sami Kurttila Sanvolle turvautuu nopeasti. Tämä vastaanotto jää nyt aivan Malisen sormiin kiinni. Saadaan kuitenkin toimitettua toiselle puolelle takapassiin ja jälleen Jimenez ja ei ole kynsiä niin sanotusti Teppo Heikkilällä ja Rolle Jimenezia. Ei hänen saada nyt minkälaista otetta tuossa, ei torjunnassa eikä puolustuksessa, vaikka aivan pääsee laitatorjuja Kangaskokko hyppäämään tähän täysillä, mutta täysin Sanvolle lisää. Olli seuraa passi nousee, pystyy siihen Jimenezille ja 3 miestä siellä torjumassa on, mutta torjunnan käsielle ottaa Jimenez laidasta. Palloa viistoon. 10 piste Jimenezille syntyy tähän otteluun. Perus Ronald Jimenez hyökkäyksellä. Myöhässä pahasti kokenut passari kohta 200 liigaottelua laittaa syötä liikkeelle ja Jimenez antaa pallolle kyytiä. Rajala saa liikkeelle 2 miestä vastaanottamassa. Rajala ja Rumpunen. Laidasta Jimenez. Ja Jimenezin hyökkäyksessä on tuttu osoite. Se on Taraflexin oranssin puoleinen sivu, kuten tässä nähdään viistoon. 3 miehen torjuntaa vastaan Jimenez sieltä torjunnan välistä pallo tulee ja keskeltä lähtee hyökkäämään heti kun meidän toivomuksia kuunnelleen Sanvolle ja kuitenkin vaimennetaan sitten Jimenez laidassa ja ei saa torjuntaa kunnolla otetta Ronald Jimeneziin, joka saa paukuttaa pisteen lisää joukkueelle. Ronald Jimenez tämän ottelun pistekuningas 11 pistettä siitä Sorvojasta eikä näytä olevan nyt oikein Kangaskokostakaan. Olli ottaa tämän pallon pelin, Rajala passaa hyppypassilla laitaan ja Jimenez 3 miestä vastassa, mutta nyt tuntuu siltä tänään, että ihan sama kuinka monta miestä tätä Kolumbian kaveria vastassa. Mies, jonka reidet ja pohkeet eivät kyllä merkkaamassa. Kutilahden syötöt ovat nyt hyviä. 9-5 laidasta Kangaskokko pysähtyy. Juho Rajala on kuitenkin hienosti alla sitten jälleen Heikkilä laidassa. Ja nyt on puolestaan Ronald Jimenez johtamassa tätä torjuntaa ja kyllä on verraton torjuntakaksikko löytänyt jälleen sitten jyvän toisen erän hukassaolon jälkeen. Ronald Jimenez numerolla 1 ja Davy Ortiz numerolla 3 ja saman tien Sanvolle Tervaportti syöttää kohti Rumpusta. Vastaanotto karkaa Rumpuselta jälleen. Sitten Jimenez, joka tulee vaikka sitten 3 metrin viivan takaakin onnistuen ja näin on Ronald Jimenezin pistessä olisi noussut tänään jo 17 ja yli 60% teholla Jimenez palloja laittaa palloa Rajalalle. Takapassiin tyytyy Olli tällä kertaa ja sieltähän löytyy, sanotaan nyt, että vähän pitkästä aikaa Ronald Jimenez. Jimenezin 20 piste syntyy tähän otteluun. Sanvolle vei 3-1, niin silloin Jimenezin pistesaalis oli 23. Ja kohta mies alkaa olla samoissa lukemissa, kun Rumpusen syöttöä katsellaan seuraavaksi. Rajala hyvä vastaanotto. Tervaportti nopeasti siihen alle, mutta tämän puolestaan lukee Latino-ketju verkolla erinomaisesti. Jimenez, Justiz, Hernandez ja heistä nimenomaan keskitorjuja Davy Ortiz onnistui aiheuttaa vaikeuksia. Rajalalla on tänään ollut nimenomaan Rajalalla vaikeuksia tuolla. Heikkilä hakee tämän
Nopeat jalat, tämä pallo kuitenkin tulee jo yli toisesta kosketuksesta. Olli takapassi, Jimenez vastassa Malinen ja Kangaskokko, jotka tuulettavat jo onnistumistaan, mutta tokihan pallo eturetsuun jää ja näin Ronald Jimenezille piste lisää. Jimi Hernandez pois syöttöpaikalta ja syöttöpaikalle Jani Puvutti, jolla muuten on täsmälleen samanväriset lapaset kuin tällä miehellä tukka, ja tällä miehellä Jani Puvutti on aivan itse kutonut tyylikkäät loimulapaset numeron 16, niihin taitava kaveri käsittää siis myös kentän ulkopuolella. Laidasta Kangaskokko. Jimenez puolustustehtävissä, Rajala heittää hialapassia tähän palloon, lentää Kolumbian mies ja lentää onnistuneesti. Ja silloin kun homma toimii, niin se toimii. Käsi käy, Rajala vastaanotto 4 metriä. Sitten Jimenez pääsee leijamaan paikalle. Ja tuntuu siltä, että mitä kauempaa Jimenez joutuu ponnistamaan, sitä kovempaa pallo myöskin kuolee. Ja siinä ei kyllä 3 metrin rajaa tämä mies tarvitsee. Raja pitäisi vetää tuonne 4,5 metriä ja sieltä vielä leijaa paikalle. Olisivat nyt Loimulle myrkkyä. Olli laitaan, josta tulee Jimenez. Jimenez puolustetaan, Rajala heittää sormilla passin komeasti aivan nappiin Kangaskokolle, mutta vastassa on Ronald Jimenez. Apunaan Kimmo Kutilahti ja Ronald Jimenezin pistemäärä nousee 24. Ero antaa, jotta sillä hyvä henki ja mahdollisuudet kunnolla säilyvät. Hernandez otetaan kiinni. Ollin seuraava kokeilu on Jimenez laidassa ja Jimenez polkee sitten reijän keskelle sarvolleen kenttää. Jumalattoman kova piiska kolumbialaiselta jälleen kerran. Tästä nähdään, torjunta ei voi yksinkertaisesti mitään, puolustus ei ehdi edes alle. 5-6. Nyt tekee valmentaja kyllä todella pahan töpin tuohon paikkaan. Piste Loimulle lisää, pallo karkaa tästä katsomaan ja saattaa se olla, että Stenius vielä pelastui. Piste kuitenkin Loimulle ja aika lisää on vielä säästössä. 10-12. Aho tulee syöttämään kovaan paikkaan Davy Justisin tilalle. Näin pallo karkaa katsomaan tässä. Rajalan vastaanotto jää vähän vajaaksi laidasta Jimenez, mutta hän on nyt luottomies. Ja jos joukkueessa on tämmöinen pallotappaja kun Ronald Jimenez on tänään ollut, niin joukkue ei vain yksinkertaisesti saisi kyllä hävitä peliä. Jimenez päässyt. Olli ja antaa taakse laidasta Jimenez ja jälleen paukuttaa Rolle poika laidasta. 19 piste jo Jimenezille tänään ja todellakin tuolla 60% hujakolla tuntuu pysyvän. 2-1.